Jännitys täällä putouksessa tiivistyy, sillä aivan tuota pikaa selviää, ketkä 3 sketsihahmoa nousevat mukaan varsinaiseen sketsihahmokilpailuun. Viime viikolla tiensä sketsihahmokilpailuun raivasivat elämänsä kevättä elelevä Iiris Piilari. Muusikot on minun heikkous. Intohimoinen jouluttaja Jouluterttu. Itse kun tekee, niin saa tehdä sitten. Sekä urheilija Jameksi B. Urheilija, tervettä päivänä! Tämän illan äänestystulokset ovat nyt selvillä ja on aika julistaa jatkoon pääsevät hahmot. Tänä iltana Miila Virtanen esitteli meille nämä 2 hahmoa. Raili Raakku ja Anniina __. Heistä jatkoon pääsee Anniina __. Ville Mikkonen esitteli meille tänä iltana nämä 2 hahmoa. Fyrkka sekä Mervi von Schäferleder. Heistä jatkoon menee Mervi von Schäferleder. Katso, minä nuorena. Ihana. Viimeisenä Niklas Pohjola esitteli meille nämä 2 hahmoa. Nilviäisen Mauno sekä Ujo Anselmi Nahkanen. Heistä jatkoon äänestettiin Ujo Anselmi Nahkanen. Nyt pitää pitää kovana. Tässä he ovat kaikki 6 sketsihahmokilpailuun jatkavaa hahmoa. Heistä jokaiseen pääsemme pureutumaan syvemmin heti ensi jaksossa. Eikä siinä vielä